TikTokista tuttu piilokiekko saapuu nyt YouTuben puolelle. Eli piilotetaan tää tonne ja ensimmäinen, joka löytää, saa pitää. No niin, tervetuloa uuteen CityFripa-videoon. Tällä kertaa tultiin Lahteen. Saavuttiinkin just tota Lahden Fripastoren myymälää. Vähän kattoo kenkiä ensin. Ja... kyllä, ja tota, mulla on tässä tämmönen ruokatauko menossa. Heti kun mä oon tän syönyt, niin eiköhän lähetä. Heti on lötää vastassa. Tultiin karkkikauppaan. Ai, täällä on kato. Joo, mitä siellä on? Niin. Aha. Heti tämmösiä herkkuja. No niin, terve. Morjesta. No mennään näin. Moikka. Niin. Kiva näin. Niin teillä oli muuallakin myymälöitä kuin Lahdessa? Joo, meillä on Tampereella ja sitten Jyväskylässä on Fripastore. Vivon kenkiä saa sitten vielä sen lisäksi Turusta ja Helsingistäkin. No. Siellä sitten myymälöitä. Hyvä, hyvä. Me voitais vähän mennä katsoa, mitä tuolta kenkäpuoleltakin löytyy. No menkää ihmeessä, sehän on varasto meillä tässä samasta. Klassi edustettuna. Muutama kenkä. Eri malleja. Toiselta seinältä kans löytyy sitten. Nyt on erikoiset kengät. Swimran kengät. Okay. Juosta polulle ja uida avoimessa vedessä. No niin. Semmosethan aika päheet. Kato mikä puhuu. Saa vähän ekstra vauhtia, joka toimii räpylöinä. Joo, tässä on pitoa. Oliko tämäkin verenkestoa? No, tämä on nahkakenkä. Et senhän saa käytännössä niin kuin vettä hyökkimässä hyvin laittaa hyvät rasvat siihen. Ja se kyllä on aika, ei nyt kumisalpas, mutta... näkyykö se sormet taas siinä kuvassa? Ei näy. Ei ole perinteinen. Toi on ihan hyvä sinne talvikkeleillä, miksei ihan perusmagna ja sitten tietysti trackerit. Joo, sitä just ollaan mietittykin, että nyt kun tulee vähän niin kylmemmät kelit, kyllä tosta pohjallapi alkaa tuntee jo, että maa on viileämpi. Tää on tämmönen termopohjallinen, ne kannattaa laittaa talvosta. Tässä on tällainen alumiinikerros, mikä sitten pitää kylmää ulkona ja lämpöä sisällä. Tää on yllättävän hyvä. Toki kun on paljaselkäkenkä, niin... tärkeintähän on tuon liikkeen. Joo, no löytyy ne ratkaisut sitten talvikeleillekin. Ainoa mitä ei ole, niin nasta. No me ollaan itse laiteltu jonkun verran nastaa. No itse asiassa tohon malliin mä oon lyönyt nastat. Mä oon aika paljonkin niitä. Yllättävän hyvin pitää. No ne täytyy kyllä itse laittaa. Irtonastoja, että ollaan täällä kyllä harjoiteltu niiden kanssa jonkun verran. Sitten tietysti nämä vedenpitävät sukat. Ripaajalle ihan. No, kyllä meillä on ollut käytössä monta vuotta jo. Joo, me ollaan kyllä käytetty vesisukkia. Hyvä homma. Niille kyllä iso suositus. Joo, ne on kyllä ihan hyvät talvikeleilläkin. Törmättiin täällä nyt yhteen Suomen parhaista naisheittäjistä, eli Heidi Laine, terve. Moi. Kerros nyt, onko sulla vielä kisoja tulossa loppukaudessa? No, yksi miastus. Miaksen oli päässä. Joo, EPT-kisa. Niin, aivan selvä. All Stars. Nyt tulit vasta Jenkeistä. Joo. Oliko kiva reissu? Kyllä, nopeastihan se menee sieltä. Mitäs kohokohtia sieltä jäi mieleen? Ratahan mieletön, puistorata. On se vaan niin eri tarata siellä. Taso on kova. No sitä se varmasti siellä on. Mitään ei saa ilmatteeksi. Ei. Tavallaan virheille ei ole varaa. No ei joo. No niin, semmonen oli Fripastore sisältä. Nyt tultiin kattoo tää puttirata tässä. Täällä on ihan kato tämmönen, tai kumpi se on muuten lähtöpaikka? Varmaan tää, tai en mä tiedä. Varmaan se, ja en mä tiedä. Otetaanko me joku petsi? En mä
tiedä siitä, mutta otetaan ainakin sillä lailla, että kun jatketaan tästä noille, tehdään niitä väyliä tonne kaupunkiin, niin aina väylävoitosta saa yhden pisteen. Ja tää on, puttirata on yksi piste. Puttirata on yksi piste? Niin. Okei. No niin, ja onks meillä niinku kaksi yritystä? Jep. Näillä mennään. No niin. Vähän on matala. Oi. Ei oo ku tämmönen, en tiedä, varmaan 10-11. Eikä aina tommonen. No se oli jo vähän parempi. Vähän. Eli kumpikaan ei sinkittänyt. Glass Discs väylä. Tämmönen mini Antsa tatsi. No ei kyllä Antsa. Alamäki vaan. Joo. Aina. No niin. Ensimmäinen sinkki. Ai vastaava. Niin. Huijas, että otetaan uudestaan, niin voit saada molemmat siitä. Niin, vai pitäisikö meidän ottaa tuosta Mustangin yli skeerit? Ai niin, tostakin tonne. Oi. Oi. No, mitäs me nyt ratkaistaan tää? Oi! Et ois hypännyt, niin ois mennyt. Näyttää isommalta väliltä siinä kamerassa, mitä se on. Oi! Kato, mikä trickshotti hei. Tää oli se testo. Ai! Melkein. Taas nää ukot menee täällä. Mitä nää oikein tekee? Raahaa jotain korjaa täällä. Mä tohon oikealla puolella olevaan kiveen on 55 metriä. Mutta se on korin osan kannattelemana. Vähän on nyt kyseenalainen, mutta... Ehkä me tää nyt annetaan nykysäännöillä sitten. Piilotetaan tää tonne ja ensimmäinen, joka löytää, saa pitää. Kyseessähän on siis hämistämpätty soodi. No niin, tänne se menee piiloon. Frisbeegolf vaatii ratkaisuja. Offroadia. Vähän offroadia nimenomaan. Pistäkää kommentteihin alle, että löytyykö teidän kaupungista jotain hyviä cityfripa-paikkoja. Ja jos löytyy, niin mitä? Meneepä vasuri. Oli vajaa kuin mikä. Se on ihan karsee heitto.
Oi. Nyt on paniikki. Paniikki. Kuukie. Vähän on syvää ja pitkällä, ei nyt ihan tää keppi riitä. Kyllä se oli nytten no go tällä kertaa, että sinne meni kuukie. No niin. Bye bye kuukie. Mun ei varmaan tarvitse tätä väylää pelata loppuun vai? Ei tarvi. Et jos joku haluaa sen käydä hakemassa, niin siinä se on. Oi. Ginger on siellä. Siellä lepää. Otti aika näästiin kikin tosta. Ei ylty. Koko ajan menee kauemmas, kato. Uhrautumista. Ei, kun se kääntää liikaa. Vai kääntääkö sittenkin? No kääntää se just. Liitääkö liian pitkälle? No liitää ihan liian pitkälle. Nyt se meni. Aika hyvä. Hyvä oli. Meni. Eli tasapeli. Rupee vähän pimeys tulee ja muuta, niin kyllä se nyt Lauri veitä. Tänskaban. Kyllä siinä. Kyllä siinä vähän niin kävi, että alussa oli hyvää heittoa. Niin otettiin sieltä alusta pointseja. Jos niin kuin on jotain hyviä kaupunkeja, niin laittakaa ehdotuksia, että mihinkä kannattaisi mennä tekemään city fripaa. Lahti ei kyllä kovin hyvin kohdellut. Siellä kävi jontkassa pari kiekkoa. No, tuli tällä reissulla katsottua fripastoria läpi ja sitten vähän vippailtua. Mitä? Näkemiin! Pistää kanavatilaukseen. Yep.